Tässä on Project Saga. Projekti, jossa rakensin täysin automatisoidun uutistoimituksen. Tekoäly tekee toimittajan, tuottajan ja ankkurin työn. YouTube-kanavallani She Smashes the Algorithm nostan esiin sen, miten tekoälyn neutraalius usein pettää, ja miten sukupuolittunut vinouma näkyy ihan oikeissa päätöksissä ja arjessa. Rakensin NN:llä kolmivaiheisen putken, joka muuttaa maailman uutisvirran valmiiksi YouTube-videoiksi. Katsotaan, miten se toimii. Kaikki alkaa datasta. Ensimmäinen workflow toimii uutistoimituksena. Se haravoi automaattisesti Google Newsista tuoreimmat otsikot hakusanoilla, kuten AI yhdistettynä termeihin women, gender tai bias. Jokainen uutinen kulkee GPT-4 läpi. Se toimii päätoimittajana. Se arvioi, onko artikkeli relevantti ja kirjoittaa siitä suomeksi tiivistelmän. Seuraavaksi astuu kuvaan luova tiimi. Kun valitsen kiinnostavan uutisen, toinen workflow käynnistyy. Tässä GPT-4o ei vain käännä tekstiä, vaan se luo 3 erilaista käsikirjoitusversiota. Asiantuntija, faktapohjainen ja neutraali. Kriitikko, kantaa ottava ja analyyttinen. Tarinankertoja, draamallinen tarina, joka puhuttelee tunteita. Samalla se generoi elokuvamaiset kuvapromptit ja valitsee viral tagit YouTubea varten. Kaikki tämä data tallentuu automaattisesti tuotantotaulukkoon. Käytämme hybridimallia laadun varmistamiseksi. HeyGenillä käsikirjoituksen pohjalta ja tiputetaan Google Driveen. Nyt 3. workflow ottaa kopin. Se tunnistaa videon ID:n perusteella, hakee oikeat metatiedot, otsikon, kuvauksen ja tagit, ja lataa videon automaattisesti YouTubeen oikeilla asetuksilla. Project Saga on esimerkki siitä, miten N8N, OpenAI ja automaatio voivat tehostaa sisällöntuotantoa massiivisesti. Prosessin ansiosta yhden täysin valmiin, laadukkaan uutisvideon tuottamiseen kuluu vain noin 15 minuuttia uutisaiheen löytämisestä valmiiseen YouTube-julkaisuun. Kiitos katsomisesta, Saga kuittaa tältä erää.